Riipisen kuivalihaa Kuusamosta. Riipisen.fi. Sekavan maailman laidalla loistaa pimeyden keskellä pieni majakka, jonka valo leikkaa sumua. Majakan valokeila luo toivoa oikeudenmukaisuudesta, kauneudesta ja totuudesta. Se majakka, ystävät, on Yleisradio. Tämmöisen sijaan on matalaotsainen podcast-ohjelma nimeltä 23 minuuttia. Sinä olet juuri tullut kotiin, Heikelä ja Koskelo. Minä olen Heikelä, hän on Koskelo ja hän on pyhimys. Mä tajunnut tästä alusta kyllä mitään, mutta se on varmaan tarkoituskin. Joo. Mutta mä ehkä vielä rupesin miettimään, mulla tuli taas sellainen joku Kuusamo, Neil Armstrongin kotikunta. Niin samoilla ja Kuusamo. Aivan, joo. Joo. Ei, okay, toinen saattaa olla satoa. No niin, joo. Mä tartuin siihen teidän sponsoriin. Selvä. Hei, tervetuloa, hienoa, että sä oot täällä. Kiva olla täällä. Ja en tiedä yhtä, miksi mä oon täällä. Asiantuntija. Just niin. Kaikki aloja asiantuntija. Ei kaikki aloja, mutta asiantuntija. Sä sanoit, kun sä mietit Hesarin haastattelu kerran, niin sä sanoit, että älä sit kysy mitään Sanna Marinista. Ja oot sä nyt valmis puhua Sanna Marinista? En mä valmis ole ikinä mihinkään. Mun mielestä pitäisi valmistautua. No puhutaan Sanna Marinista. Niin just, tää on hyvä. Meillä on tuossa sellainen biisi aihe ollut, kun sekaisin Marinista. Ja siinä yhdistetään sitten sitä Ben Stiller huumoria, Cameron Diazin hahmoa vähän tähän Sannaan. Se on niinku tällainen hahmo. Mut minkälaista riidit Sannasta? Hyvin pelannut. Pelimies. Mm? Oletettu. Tai se pitäisi oletettu. Niin. Siis joo. Joku tämmönen. No joo, ei mitään väliä. Joo. No, ei kai siellä mitään väliä, mutta siis se, että mä ylipäätään pidän ihmisistä. Mun mielestä Sanna on hyvä hahmo. Se on hyvin kirjoitettu. Hyvin kirjoitettu. Niin tavallaan, niin kuin, jos miettii season ykkösestä lähtien, kun se oli sellainen niin kuin, tavallaan kiltti. Niin kuin ylioppilasliiton, ja sitten se laittaa jengin kuntoon, ratikka tulee ja kaikki hommat etenee, ja sitten se niin kuin kasvaa siihen, ja sitten se lapsi ei enää tunnista sitä, ja se on sillä tavalla, mä oon nuori, mä en tähän lisää vielä lapsia. Mikä Marin on sun suosikkivaihe? Kyllä se varmaan on tulossa vasta, kyllä mun mielestä se niinku pääministerivaihe on ärsyttävä, koska mun mielestä suurin osa katsojista ei ymmärtänyt sitä niinku hahmon, että mitä se käy läpi. Ehkä se, kyllä mä tykkäsin tosi paljon siitä Veitola Yökylässä yliyrittämisestä, siis se aito. Vitsi, kun ei just nyt ei mene koriin. Sitten kun kuvataan, niin se oli niinku oikeasti. Se oli niinku ihan yhtä tosissaan kuin Kettomassa, ihan samassa tilanteessa. Niin kuin, että molemmat heittää koripallo ohjaajana sille. No, aitoa yliyrittämistä, semmoinen. Niin kuin tiedät, semmoinen hikari. Puristaa mailaa, mutta ei toisaalta yritä sitä peittää. Niin, ja sitten niin kuin en mä tiedä, sitten kuitenkin mun mielestä ei ole, niin kuin just se, että sanoo suoraan, että no mä en ole hirveän sellainen tunneihminen. Että mä en niin reagoi tunteilla asioihin. Ja sitten mä katsoin Arnold Schwarzenegger dokkarissa, on silleen, my father died, my brother died, why you listen to your feelings, stick to your program, go to your goal. Sitten mä oon silleen, niin, Sanna on tehnyt näin ja mä luulen, että aika moni ei tee niin. Mm-hmm. Ja mun mielestä meillä on siellä kuuntele tunteita. Miksi sun pitäisi kuunnella sun tunteita? Nehän on vaan tunteita. Siis silleen, ihan samalla lailla niin kuin jossain meditaatiossa kaikessa. Niin siinähän se just on, että älä kuuntele niitä sun tunteita. Että anna nyt vaan niiden olla. Et ne tunteet on koko ajan niin kuin, on silleen, että tämä on vähän tämmöinen. Koska sitten musta tuntuu myös, että
tiedetään ihmistyyppi, joka on sille, mulla on vähän, nyt tämmönen olo. Niin. Tässä on, me ollaan kaikki jollain spektrillä tässäkin asiassa. Joo. Kyllä mä itse olin vähän silleen, että voisi mä miehistyä, voisi mä olla vähän enemmän äijä niin kuin Sanna-Mari. Oletko tavannut Sannaa? En mä voi sanoa, että mä olisin tavannut Sannaa, koska, tai siis olen sen, niin kuin olen moikannut sitä, mutta mun tytär oli, se jutteli sen kanssa enemmän, että mulla on välillä aina silleen, että mä joudun ottaa mun tyttären mukaan, koska se jättää niin kuin semmoisen hyvän kuvan, niin kuin, koska mä itse jätän huonon kuvan, niin sitten musta tuntuu, että se lasketaan niin kuin kuitenkin, tämä on mun niin kuin logiikka, että ihmiset laskee se silleen, että ne on hyvä tiimi ja yhteispisteet merkkaa. Niin, tietyllä tavalla. Niin kuin, että sitten tulee sellainen hyvä positiivinen viiba versus, että mä oon yksin siellä tällöin. Koska en mä näe itteeni. Siis mä en tiedä, että joku on saattaa, että onko hyvä fiilis? On. No siis ehkä tulee eniten mieleen Egyptissä, mä olin yksin ja sitten mä mentiin katsoa pyramideja, minä ja mun opas. Ja mähän siis ollut valinnut sitä opasta, vaan ne vaan repi mut sieltä jonosta. Ainoa valkoinen. 2012 tahriri auki vuosipäivänä, niin se oli vähän, ehkä turvallisuus oli sielläkin, mutta sitten mentiin katsoa pyramideissa, niin juona ride the camel, no. You wanna, they need to take picture, no. Why don't you smile? I don't like. Are you happy? Yes. Kyllä, no kaksi eri asiaa. En mä näe itteeni. En mä ole mikään näyttelijä. Käytkö pyramidissa sisällä? En mä käynyt. Mä katson, tossa on elätäväkki. Okei. Okay. Mitä nyt mikään arkeologi? Mä oon mikään tintti. Niin. Mitä mieltä sä oot tästä empaattisuutta korostavasta ajasta? Sä sanoit, että Marin ei lähtenyt teeskentelemään. Miten sä sitten itse sen asian näet, että pitääkö olla hirveän empaattinen? No ei, siis ei pidä hirveän empaattinen, mutta pitää olla ihan aidosti empaattinen. Pitää sä oikeasti empaattinen. Kyllä pitää oikeasti tykätä ihmisistä. Niin kuin koska se aika on sellainen, niin sitten taas se loukkaantuminen on helppoa. Sitten mä esimerkiksi itse ajattelen silleen, että niin kuin huumori luetaan tosi helposti silleen, että sä oot tosi tyly. Mä oon, että se oli läppä. En mä tiedä. Mun mielestä niin kuin, ne on kaksi eri asiaa. Että empaattisuus on silleen sitä, että sä et oikeesti niin kuin, että sä pystyt asettua se toisen ihmisen asemaan. Mut jos sun huumori on sellaista niin kuin Larry David-tyyppistä. Larry David hän on Social Assassin ja mä oon Social Suicide Bomber. Ja tää oli se, niin kuin mä olin aluksi, mä en todellakaan mene Instagramiin, mutta sit kun tää keskustelu tuli keikka-autossa ja tästä lähtee Henri Pulkkiselle pisteet, koska se oli aina sanoa, että mä voin lähteä tekoon mihinkään, tuo on se Social Assassin. Mä oon kyllä Social Suicide Bomber. Mä kyllä kärsin siitä itse ihan yhtä paljon. Ja se oli, nyt mä tiedän. Nyt mä menen Instagramiin, nyt mä tiedän, mikä se hahmo on, koska en voi niinku tosissaan ottaa itsestäni kuvia oikeasti. Mm. Ei, mä en ymmärrä sitä. No. Ei mä sitten sukupolvea. Mut siis, mitä nyt paistais? Mitä niinku ajan tässä polttopisteessä, jossa olemme, kun sä oot kertonut, että sä oot parhaimmillaan öisin, että se öisin rupeaa niin kuin asiat raksuttaa, niin mitä nyt viime yönä esimerkiksi, mitä, oletko miettinyt jotain niin kuin isompaa juttua viime yönä, mikä maailmassa painaa? Ei mulla paina mikään. Mä itse asiassa yhden tällaisen, mä oon kirjoittanut lyhyt muistiinpanoja, niin yksi oli tällainen, että se on sitten noloa, kun jengi kysyy, että minkälaista kolmas maailmansota olisi. Mä olen aika tylsää. Mun mielestä niin nyt tällä hetkellä oikeasti aika tylsää. En tiedä, onko teillä yhtään samanlainen fiilis, mutta niin jotain säpinä tavallaan, niin joku uusi kohde, joku, tiedätkö, niin Ukraina.
siitä on jo niin kuin luettu kaikki ja tavallaan selvitetty. Että se oli vähän semmoinen, että okei, nyt tapahtuu. Ja tota, kyllähän tämä, niin kuin, ei, siis, tämä 2020-luku, sehän on, meni ihan niin kuin kuumalla voiveitsellä leikaten. Niin meni jo. Et, ja nyt se loppu, siis 2019. Se uusi vuosi, mikä siinä on välissä. Sen jälkeen on ollut aika eri meno. 2019, siis sehän on ihan, mä näen sellainen vaaleanpunainen. Mutta mä julkaisin siis tahallaan levyn ensi heti 3. päivä, eli 1. perjantai, mikä oli 2020-luvulla. Sen takia, että se on tosi sininen. Mä katson itteeni kuolleen. Se muotelee uima-altaan reunalla, makaan siellä tälleen näin. Ja sitten takakannessa on sit vähän niin kuin Nevermind-tyyppinen, sitten mä makaan siellä näin. Niin se on kahdesta näkökulmasta. Joo. Etu- ja takakansi. Niin, en mä tiedä, jos se oli joku etiäinen siitä, että tota, honeymoon is over. Tietyllä tavalla. Se niinku, että aina suunniteltiin jotain isompaa jotain. No sit voidaan tehdä tätä, sit voidaan tehdä tätä, niin onneksi voi. Mä en jaksanut sitä. Mut en mä tiedä, nyt on vaan musta tylsää. Voiko tätä todellisuutta kuluttaa populaarikulttuurisena viihteenä? Voiko katsoa uutisia sillä fiiliksellä? Siis mun mielestä pitäisi. Koska siis jos niinku, puhutaan aidosta empatiasta, niin et niinku, se asia hirveä. Niinku, toivottavasti ihmiset ei niinku, ota tätä nyt taas silleen, niinku, että mä oon joku tiedätkö, Sanna Marin tai joku Anders Breivik tai joku muu tällainen kylmätunteinen ihminen, mutta siis se, että se, että no tää oli mun mielestä, ettei te... Menitkö samalla aseeseen Marinia? No, mutta eihän nyt niinku, tavallaan, eihän nyt voi nyt niinku oikeasti ottaa tosi, niinku, muuten kuin vitsillä. Mutta siis se, että nyt mä unohdin, mitä mun piti sanoa siitä asiasta. Mutta siis se, että jos sä katsoisit uutisia empatian kanssa, niin sehän on niinku kauheata. Mutta siis eihän maailma ole yhtään kauheampi, vaan meillä on vaan vitusti enemmän kameroita. Mm. Että niinku, sehän on ollut koko ajan kauheata. Että se vaan, että missä se on. Että ei siellä Haitilla, ei ne talot ole rakennettu, ei niitä ole rakennettu. Jenkilä oli silleen, auta Haitia. Ja jenkilä otti rahaa sinne, ja siellä ei mitään tapahtunut käsittää. Niin. Ei siellä ole hallitustakaan. Ei, no joku pöllinen rahat. Ja niinku, en mä niinku, siis silleen niinku mun mielestä... No, kyllä mä tiedän, mitä pitäisi tehdä, mutta ei sellaista positioa ole. Mitä pitäisi tehdä? No, valita mut niin kuin maailmanjohtajaksi. Joo. Niin kuin semmoista. Paavi hattu päähän. Ei, mutta ei mitään, niin kuin slow key. En mä halua mitään, että se... Ei siinä olisi, musta se siinä just on, että se pitäisi olla semmoinen niin kuin tavallinen ammatti, semmoinen virkamiesmäinen juttu. Että ei siinä ole musta mitään ihmeellistä. Joudutko sä turruttaa sun herkkyyttä? Esimerkiksi kun sä katsoit maailman tapahtumia? En, koska mä kyllä niin kuin oon tiedostanut maailman pahuuden kyllä. Kyllä ennen näytetty, mä en tiedä mikä siinä on, mutta jotenkin niin kuin se määrä turruttaa. Et kyllä mulle paljon pahempi oli silloin, kun näytti joku Ceausescun telotus. Se oli niin kuin 89, kun ne veteli sitä siellä pitkin. Sitäkö tarkoitat? No siis mulla on joku mielikuva. Joo. No, mä en tiedä veteliks sen pitkin, mutta se oli ehkä Mussolini. Niin, Elena Ceausescu ja toi Nikola, niin kyllä ne ainakin näytti TV:ssä sitä auton perässä vissiin veteli. Ei mennä siihen aiheeseen. Niin, mutta siis sillä, että mun mielestä silloin niin se oli niin se. Mut 2001... Niin, sen jälkeen mä oon silleen, että no niin, okei, nyt niin kuin kenä käsikirjoittaa, että ei voisi tehdä tätä. Siis niin kuin ihan oikeasti. Niin kuin nämä tornit ja kaikki, teet silleen. Mm. Niin kuin vielä sitten salaliittoteoriat. Ja sitten kun ne salaliittoteoriat meni sellaiseksi, että okei, nyt internetin myötä me ei voida niin kuin taklaa näitä, me ei voida hiljentää näitä. Niin sitten vaan tulee, laitetaan lisää näitä. Ihan vaan laitetaan niin paljon, että sit, jos sä sanot mitä vaan, niin poliopää, poliohattu. Mm. Mutta kyllä mulla on jotain kysymyksiä
tavallaan niin kuin esimerkiksi siitä 2001, mitkä, niin kuin mä en ikinä sano, että joten, siis mä pystyisin vetämään jotain johtopäätöksiä, miten asiat on mennyt, mutta se, että kyllä mun mielestä se esimerkiksi se Pentagon, niin että ei mitään turvakamerakuvaa. Tämä on se vasta, ja sit jotenkin just nämä kaikki fyysikot sanoo, että se ei mene enää, että ei tämä toimi näin. Joo. Niin kyllä mä jotenkin oon vähän silleen, että jotain me ei tiedetä. Ja se rakennus 7 sinänsä on mielenkiintoinen sekin, mutta vielä tohon. Niin. Vai haluatko jatkaa tästä? En. Mä vaan sanoin, että rakennus 7. Se on mielenkiintoinen. Niin, kun mä oon miettinyt tuota silleen, että se viime vuosikymmenen taite, niin periaatteessa siihen asti, vaikka jengi ajatteli toisin, niin maailma meni koko ajan vähän niin kuin parempaan suuntaan, noin generisesti. Nälähätään vähemmän kuin aikaisempina vuosikymmeninä ja elämä niin kuin ainakin joidenkin tunnuslukujen mukaan parempaa, helpompaa ja vaivattomampaa. Joo. Sä menet autoon ineen, niin sun ei tarvii enää vaan jokaista nypykkää erikseen, vaan sä saat sen kaukun täydemmällä kättä. Niin kuin tämän tyyppisiä juttuja. Joo. Mennyt niin kuin tohon. Mut nyt jotenkin viimeisen 3 vuotta, mä en ole varma, onko se covidi, mikä veti tavallaan jengiltä niin kuin vähän niin kuin maton alta siinä, että okei, että meille voidaan myös tehdä näin. Niin ja sit onko koska sehän oli, sellaista ei ole aikaisemmin tapahtunut. Ei ole. Niin oliko se niin kuin vaan siis se, että koska se tapahtui meille. Niin kuin, että se ei ole enää empatia. Että se oli vaan niin kuin, sä olit oikeasti siellä himassa. Sä et vaan ollut silleen, tuolla Aasiassa ne on himassa, koska mä olin Thaimaassa tammikuussa. Joo. Ja sitten mä olin silleen, kun kaikilla oli maskit naamassa, mä olin se oli tyhmä taasialainen, taas vetää maski päässä täällä näin. Luulee, että se tarttuu. Ei, se meille ei ikinä tarttu mikään. Joo, mutta koska sen jälkeen musta tuntuu, että sellainen yleinen ehkä niin kuin innostus tulevasta niin on kärsinyt sellaisen. Totta kai sitten vielä 2 vuotta tässä on ollut nyt tätä toisenlaista uutisoittiin tuolta. Niin, kyllähän siis ihan perus talous. Taloushan on, niin kuin sehän on mittari siitä. Se, niin kun me tiedetään, ei ole olemassa rahaa, on vain usko tulevaan. Ja se on niin kuin se pörssikurssien, indeksien ja kaikkien näiden niin kuin inflaatioiden. Se perustuu ainoastaan siihen, että mitä me ajatellaan, että pystytäänkö me luottaa siihen, että tämä talo tulee valmiiksi vai loppuuksi viedäänkö meidän nikkeli. Ja sitten sen jälkeen puhutaan Karjalasta koko ajan, vaan Karjala takas, Karjala takas. Ei puhuta nikkelistä, ei puhuta petsoista. Se, että epävarmuus. Ja sitten kun kaikki on tietysti, että kyllä sekin myy. Että kyllähän sitten me ollaan niinku tosi hyvä. Et siinä mielessä mun mielestä se, kun sä kysyt siitä niinku viihdekuluttamisesta, todellisuuden viihdekuluttamisesta, niin se on vähän ärsyttävä puoli on se, et mä en tykkää siitä yhdestä hahmoa, mikä se hahmo on, ihan vähän, toi Putin, kun se on joka lehes. Ja sitten on sillä aina syöpä, ei olekaan syöpä. Salainen suunnitelma paljastuu, Iltalehti paljastaa. Miten ne aina paljastaa? Ja sitten niin kuin ne parvekkeet, käyttöohjeet. Niin kuin, eikö niin, kun Suomessa on, että älä kiipeä kaita, älä kaikki näin. Niin. Miksei ne vaan laita niitä kylttejä siihen? Koska se on niin kuin jotenkin... Se on vähän kulunut arkikonna. Mulla on semmoinen fiilis tullut itselle, että absoluuttisen kurjuuden vähentyessä, jos ei kokonaan kadotessa, niin sitten suhteellinen kurjuus on vallannut meidän kaikkien elämää. Ja mä en tiedä, liittyisikö sosiaalinen media siihen jotenkin. Mitä mieltä sä oot ylipäätään somesta? No siis joo, toi on totta, toi suhteellinen, koska silloin 2019 tasa oli tosi... niin kuin Voke ja nämä kaikki. Ja sitten oli näin, siis Rumpakin kirjoitti esimerkiksi siitä, että JVG ei postannut sitä mustaa neljää sinä päivänä, kun olisi pitänyt postaa se musta neljää. Joo. Niin kuin siis se ne ei postannut siis silloin sitä. Ja. Mieti. Silence. Toiset kirjoittaa. Ja nyt nämä niin kuin siinä hiljaa, siis mitä tämä tarkoittaa? Mä en ole vieläkään sanonut selville. Mä mietin vielä. Mitä liittyy tämä musta neljä? Mustatko? No siis kyllä, varmaan Black Lives Matter mä veikkaisin. Mutta se liittyy johonkin ihan muuhun. Niin sit mä oonkin niinku ihan kujalla. En mä siis itse postannut sitä tietenkään, mutta ei
kukaan varmaan odottanutkaan, mutta se, että ylipäätään ne oli paljon pienempiä ne asiat. Mutta sitten nyt niin kun sanotaan, että Ukrainan sodan alkamisen jälkeen on hirveän paljon vaikeampi tulla jostain, niin kun, että mun henkilökohtaisesti tilaa loukattiin, kun joku sana oli jossain biisissä. Mm. Sitten ainakin luulisi, että se vähenisi, mutta joskus todellisuus tuntuu amplifioivan kahta toisensa poissulkevaa rataa samaan aikaan. Musta tuntuu, että se vokekin on vaan jatkanut. Niin kuin. Ei musta tuntuu. Musta tuntuu enemmän, että ehkä Suomessa ei vaan. Mun mielestä se on, ja musta se voke-termikin on, se on sillä, kun itse vähän kärsii unettomuudesta, niin se tuntuu tosi loukkaavalta, kun ne tavallaan mässäilee sieltä, että mä oon voke. Sitten mä sanoin, niin vittu, no mä oon kans vittu, kaiket yöt voke, mutta päivällä vähän sit tokkuraisempi. No mitä sä oot suhtautunut sit kaikkeen tähän, mitä voisin kuvitella, että palautelolta on ollut vuosia täynnä tällaista erilaista? Ei, mä oon sanonut, ei, mä oon sanonut paljon, ei Suomessa ole oikeasti. Siis sehän siinä onkin, että sehän, mikä siinä on se pahin on siis se niin käänteisreaktio, tää South Park. Tyyppinen, että kun sä kannatat tätä asiaa ja sit sä yhtäkkiä oot samalla puolella Ku Klux Klanin kanssa, niin kuin kyllä vai ei kysymyksessä, niin sit se vaan saatu tolle. Niin kuin, kyllähän Suomessakin, jos sä oot niin kuin, niin voitaisko me vähän miettiä tätä, miten me tämän maahan, mutta hoidetaan Ruotsin tie. Ja sit mä sanon Janne Raniselle silleen, että jos mä oon Ruotsin tielle, niin tiedät sä, että sä oot Ruotsin Milan Chaff. Ei se naurannut sille. Joo. Niin, mamutaustainen kriminaali. Niin, no mutta siis tavallaan, niin kuin jos me ollaan 20 vuotta ja niin kuin 20 vuoden päästä. No se oli kuitenkin siis silloin niin kuin alaikäisenä ampui jotain niin kuin mafiapomoa päähän ja toinen niin kuin periaatteessa teki samaa ja kaatoi maitoa itselle päähän. Että, niin kuin, joo, ja joku niin metron lattialla. Niin, kyllä se. Että kyllä niin kuin mun mielestä se, sellaiset pelottelut on aina vähän niin kuin ihmeellisiä, mutta. Hei, tämä ekapätkä tulee kohta loppuun ja jatketaan tuossa seuraavassa. Meinattiin Artu kanssa, että voitaisiin puhua kohta vähän sun pään sisäisestä maailmasta. Tuolla on aika paljon jengiä, jotka on ollut just niin kuin huolissaan. What? Ja mitä kaikkea tuohon liittyy, niin. Niin kehottaisimme tässä vaiheessa nappaamaan itselleni, jos ei vielä ole. Jos on, niin onneksi ok, mutta jos ei vielä ole, niin linkistä saa kuunteluoikeuden välittömästi. Tulkaa Porimon puolelle, me jatketaan siellä Mikon kanssa toinen sessio. Pitääkö muuta sanoa pyhimys vai Mikko? Kumpi parempi? Riippuu, puhutaanko siitä, onko jengi musta huolissaan vai ei. Koska jos jengi on somessa huolissaan, niin sitten se ei ole kyllä ainakaan Mikko. Jengi on somessa aina huolissaan. Niin. Hyvä. Jatketaan siellä, koska kuningas on kuollut. Kauan eläkö kuningas. Riipisen kuivalihaa Kuusamosta. Riipisen.fi